Se niistä kaikki voidaan vaan nauraa ja linkki kuvauksessa. Wow, mitä? Soitetaan tolle Lauri isälle, kun menen kotiin. Oh, Lauri isä. No, kuka siellä soitti? Oli vastaas jo. Peten isä näköjään. Laurin isäpäivää. No morjesta. Mä oon ollut tässä pari viikkoa pois kotoa ja mä nyt oon kattelu vähän mun tiliä, niin ne pojat on käyttänyt yli 300 € mun kortilta. Jahas! Olisiko sulla semmonen ok, että jos mä kurinpalautan kumpaakin? Mä tiedän, että ne on siellä kummatkin kuitenkin. No kurinpalauta pois! Se on jo aika, että se poika saa selkää! Hieno juttu. No niin, moro. On tää möhkökantti kyllä aika hyvä leffa taas. Tosi pelottava. Niin onkin. Lauri, muuten erikoinen juttu. Että iskä ei ole vieläkään tullut kotiin. Me ollaan käytetty sen kortin tehdä sikarahaa. Ai ollaan vai? Mikä on raha? Anna niitä sun sipsejäs tänne. Lauri, ne koske mun sipsejä. Mun omat kakkasipsit. Lauri, kuuliks et oo? Moro pojat! Ai moikka iskä! Missä sä oot ollut näin kauan? Ota piti ihan hetki, mä käyn tuossa vaihtaa vähän vaatteita, niin puhutaan sitten. Oh, Lauri, mä meen piiloon! Iskä ei löydä mua täältä nurkasta! Kuulkaas pojat! Ei! Nyt on semmonen juttu, Lauri! Mä sain sun isältäs luvan antaa sulle kurin palautusta. Mä menen piiloon! Tuutte käyttänyt yli 300 € mun luotosta. Tuutte sotkenut tällä ihan älyttömästi. Lauri turpa hiihtu tänne sinne. Lauri saa selkä sauna. I'm out. Lauri, nyt oot hiljaa. Nyt lähdetään kotiin. Lähdetään kotiin. Lauri, avaa se ovi nyt siinä. Anna mun takki, please. Ei kun nyt on hiljaa. Mua ei kiinnosta. Nyt lähden ulos. Ja takaisin jäi tulevista. Nyt on mun vuoro. Et löydä mua. Et löydä. No mitä nyt, Miska? Mitä sä teet naakuta? En mä oon tehnyt mitään. Pete, mä en tiedä mitä sun kanssa tehdä. Sä oot niin kuriton. Mä en ymmärrä, kuka on lapsi, et tommonen kuin sinä. Mä oon miettinyt, että mä adoptoin. Mitä? Adoptoitaks? Ei toi mitä ihmettä. Pete. Semmonen juttu, että mikään rangaistus ei toimi, niin nyt on semmonen juttu, että saat jatkaa normaali elämää, mutta jos käytät vielä yhdenkin sentin mun kortilta Laurin kanssa, niin saat saman tien kadulla. Okay, kyllä käy. En enää ikinä käytä rahaa sun kortilla. Päh!